Tekoäly mullistaa asiakastarpeiden ymmärtämisen. Voit tekoälyllä mallintaa asiakkaan prosessin, tehdä sen näkyväksi. Se tarkoittaa, että tunnistat asiakkaan prosessin päävaiheet, tekemiset kussakin ja asiakkaan huolet tekemisissä. Saat mahtavan listan kysymyksiä. Sitten pyydät tekoälyn luomaan vastaukset kysymyksiin. Nämä ovat niitä kuuluisia asiakkaiden tarpeita. Kaikki tehty näkyväksi, eikä vaan piilossa ihmisten korvien välissä. Sitten valitsette, mitä huolia te voitte ratkaista. Oleellisin kysymys, voiko teknologian avulla yksinkertaistaa asiakkaan tekemistä? Voiko poistaa turhaa tekemistä? Voiko tehdä murroksen toimialalle? Täytyy vain ymmärtää, miten tekoälyä pitää käyttää. Pyydä meitä demo.